Vuoden 2013 ensimmäinen paskareissu. Katsotaan mitä tuli. Odottakaa, Pasi Viheraho tuli käymään. Lihapiirakka, 4/5. Perinteinen lauantai, 3,5/5. Hirvisalaatti, vahingossa tuli kun piti ostais ja testatais. Daim, kyllä, olen morso. Haluan daimia talvella, kun en saa pillua. Ihana ripsipirakka, hyvin kestää kyytiä, 5/5. Ei tainnut tulla ES:ää. Eldoradon. Ihan kallista, kalliimpaa kuin ES. ES:ssä on hyvä hinta-laatusuhde ja saa pärinät. Hahaho. Nautahärän kivespussi jauheliha. Hyvin menee ES kanssa. Poprilli. Oli 30% alennuksessa niin sai melkein ES-hintaan niin piti ostaa. En ostanut ES koska otin vahingossa hirvisalaatin. Ai perkele että vituttaa. Ja sinappiakin ostin. Siinä oli ensimmäinen paskareissu. Muistakaa subat.